Anopin ääni leikkasi asunnon hiljaisuuden kuin sireeni. Heittäkää tuo roska ulos tavaroineen päivineen. Makuuhuoneen oven takaa kuului jo jyskytystä, kun 3 isokokoista miestä pyrki määrätietoisesti sisään. Niina istui sängyllä puristaen rintaansa vasten ainoaa asiaa, jonka hän oli ehtinyt napata mukaansa, kulunutta valokuvaa sotilaspukuisesta isästään. Kyyneleet putoilvat lasille, jonka alle oli ikuistettu 20 vuotta sitten kaatuneen upseerin nuori hymy. Kun ovi räsähti auki ja joukon johtaja ryntäsi huoneeseen, hänen katseensa osui kuvaan ja mies jähmettyi kynnykselle. Seis, kundit, sehän on. Aamu oli alkanut kuten tavallisesti. Niina oli palannut yövuorosta Meilahden sairaalasta, väsyneenä 12 tunnin teho-osastovuoron jälkeen, missä jokainen minuutti saattoi olla jonkun potilaan viimeinen. Hän oli 42-vuotias ja viettänyt puolet elämästään sairaalan käytävillä, lääkkeiden tuoksun ja omaisten hiljaisten rukousten keskellä. Eteisessä häntä oli vastassa Tuula, jonka kasvot olivat vääristyneet vihasta. 70-vuotias nainen, jonka harmaat hiukset oli vedetty tiukalle nutturalle ja jonka silmissä paloi vanha kauna koko maailmaa kohtaan. Puoli vuotta sitten he olivat haudanneet Antin. Sydän petti, se pysähtyi suoraan työpaikalle. Siitä lähtien Anoppi oli katsonut miniäänsä kuin ylimääräistä ratasta oman elämänsä koneistossa. Pakkaa tavarasi, vanha nainen sanoi edes tervehtimättä. Tunnin päästä tänne tulee miehiä. Muutat pois, hyvällä tai pahalla, se on sinun päätettävissäsi. Hänen kätensä tärisivät, mutta ääni oli kova kuin tuomio. Niina laski laukkunsa lattialle ja riisui kenkänsä hitaasti. Näitä keskusteluja oli käyty jo kuukauden ajan, ensin vihjaillen, sitten suoraan. Tuula halusi myydä Helsingin asunnon ja muuttaa tyttärensä luo Espanjan Fuengirolaan, ja Minia oli esteenä. Juridisesti Niinalla oli oikeus asua asunnossa leskenä, mutta Anoppi vähät välitti laista. Tuula, mehän olemme puhuneet tästä. Minulla ei ole paikkaa minne mennä. Antti lupasi siirtää puolet asunto-osakkeista minun nimiini, mutta ei ehtinyt. Niina puhui rauhallisesti, vaikka sisimmässä puristi väsymys ja toivottomuus. 20 vuotta avioliittoa, 20 vuotta elämää näiden seinien sisällä, ja nyt hänen pitäisi kadota kuin hän ei olisi koskaan täällä asunutkaan. Vanhus tuhahti. Lupasi. Mutta missä ovat paperit? Missä asiakirjat? Tyhjiä sanoja, kultapieni. Asunto on minun nimissäni, minä omistan sen ja minä päätän, kuka täällä asuu. Hän astui lähemmäs, ja Niina haistoi halvan hajuveden ja pinttyneen vihan. Sinulla on tunti aikaa. Pakkaa kamasi ja häivy. Sillä hetkellä rappukäytävän ovi pamahti ja portaista kuului raskaita askelia. Tuula hymyili tyytyväisenä. Tässä tulevatkin apulaiseni. Katsotaanpa nyt, kuinka periaatteellinen oikein olet. Niina perääntyi makuuhuoneeseen ja lukitsi oven sisäpuolelta. Sydän hakkasi niin, että se tuntui hyppäävän ulos rinnasta. Hän kuuli eteisestä ääniä yömiesten karkeita, määrätietoisia ääniä. Anoppi selitti jotain ja esitteli asuntoa, ja yksi miehistä naurahti lyhyesti. Selvä juttu, mummo. 500 eurolla olemme hoitaneet pahempiakin tapauksia. Ääni oli nuori mutta kova, tottunut siihen, että häntä totellaan mukisematta. Missä hän on? Makuuhuoneessa, lukittautui sinne, senkin narttu. Heittäkää hänet ulos tavaroineen, ettei hänestä jää tänne hajuakaan. Tuula puhui miniästään kuin kyllästyttävästä kissasta. Niina katseli ympärilleen. Huone, jossa hän oli nukkunut miehensä kanssa 20 vuotta. Jossa he olivat haaveilleet lapsista, joita ei koskaan tullut. Jossa Antti oli kuollut rintakipuun, kun hän itse teki tälle paineluelvytystä tietäen, että oli jo liian myöhäistä. Nyt sen kaiken piti jäädä taakse. Yöpöydällä oli valokuva isästä sotilaspuvussa. Yliluutnantti Sakari Nieminen oli kaatunut rauhanturvaoperaatiossa Afganistanissa, kun Niina oli 22-vuotias. Äiti oli kertonut, että isä oli pelastanut omia sotilaitaan, suojannut partion vetäytymistä väijytyksestä ja saanut luodin sydämeensä. Niina nappasi kehyksen ja painoi sen rintaansa vasten.
Se oli ainoa asia, joka yhdisti hänet isään. Oven takaa kuului ryminää. Joku potki lukkoa ja vanha puu rutisi iskujen voimasta. Niina perääntyi ikkunan luo, kyyneleet sumensivat silmät. Hänellä ei ollut paikkaa minne paeta. Vuokra-asunto Helsingissä syisi yli puolet sairaanhoitajan palkasta ja säästöt riittäisivät nipin napin kuukaudeksi. Heittäkää tuo roska ulos tavaroineen. Tuula huusi käytävästä ja hänen äänessään kaikui voitonriemu. Lukko antoi periksi. Ovi räsähti auki ja huoneeseen ryntäsi 3 miestä. Ensimmäinen oli pitkä, leveäharteinen, noin 30, lyhyeksi kynityllä tukalla ja arpinen poskellaan. Hänen takanaan tuli 2 nuorempaa, yksi laiha ja hermostuneen oloinen, toinen vankkarakenteinen ja tatuoitu. No niin, Kaunokainen, aletaanko pakata, johtaja puhui rauhallisesti, mutta silmistä paistoi tottumus väkivaltaan. Voidaan hoitaa tämä hyvällä tai pahalla. Sinä päätät. Niina oli vaiti, painaen valokuvaa rintaansa vasten. Kyyneleet putoilivat lasille sumentaen isän kasvot. Hän mietti, mitä isä sanoisi nyt, mitä isä tekisi. Sakari Nieminen oli aina sanonut, että kunnia on elämää arvokkaampaa, että on pysyttävä lujana loppuun asti, silloinkin kun mahdollisuuksia ei ole. Johtaja astui askeleen eteenpäin ja ojensi kätensä kohti valokuvaa. Anna se kehys tänne, ennen kuin rikot sen. Hänen sormensa koskettivat lasia, ja hän vilkaisi tahtomattaan kuvaa. Sitten hän jähmettyi. Miehen kasvot muuttuivat silmänräpäyksessä. Silmät laajenivat, suu raottui ja käsi alkoi vapista. Hän tuijotti valokuvaa aivan kuin ei olisi uskonut näkemäänsä. Seis, kundit, hän huusi irrottamatta katsettaan kuvasta. Sehän on yliluutnantti Nieminen. Johtajan ääni vapisi. Hän laskeutui hitaasti polvilleen Niinan eteen ja suuteli varovasti, kuin pyhäinjäännöstä koskettaen, valokuvan reunaa. Kyyneleet vierivät pitkin hänen poskiaan ja huulet kuiskasivat jotain epäselvää. Komentaja minun komentajani. Hän katsoi Niinaa aivan toisenlaisilla silmillä. Oletteko te hänen tyttärensä? Markus nousi polviltaan pyyhkien kyyneleitä kämmenselällään. Hänen toverinsa seisoivat ymmällään, kukaan ei ollut odottanut tällaista käännettä. Tuula oli eteisessä hiljaa, ymmärtämättä mitä tapahtui, mutta aisti kuinka hänen suunnitelmansa mureni silmien edessä. Vuosi 2002, Markuksen ääni oli käheä liikutuksesta. Minun nimeni on Markus Virta. Olin 20 rauhanturvaaja, vihreä kuin ruoho. Ensimmäinen kuukausi komennuksella. Jouduimme väijytykseen ja sain sirpaliin jalkaani. Hän osoitti vasenta reittään, jossa farkkujen alla piili vanha arpi. Niina kuunteli päästämättä irti valokuvasta. Ensimmäistä kertaa 20 vuoteen joku kertoi hänelle hänen isänsä viimeisistä päivistä. Äiti oli kuollut 10 vuotta sitten vieden mukanaan kaikki muistot miehestään, ja puolustusvoimat oli lähettänyt vain kuivia lausuntoja. Yliluutnantti Nieminen suojasi vetäytymistämme, Markus jatkoi. Kun hän näki, etten pystynyt kävelemään, hän palasi hakemaan minut. Tarkka-ampuja osui häntä vatsaan, mutta hän raahasi minua selässään 2 kilometriä omille linjoillemme. Verta valui virtanaan, mutta hän vain jatkoi matkaa. Mies vaikeni ja katsoi lattiaan. Hän kuoli tunti sen jälkeen, kun oli saanut minut lääkintätelttaan. Hänen viimeiset sanansa olivat, pidä itsestäsi huolta, poika. Tuula ei kestänyt hiljaisuutta. Hän tunki itsensä huoneeseen 2 muun miehen ohi, kasvot punaisina vihasta. Mitä teatteria te täällä oikein esitätte? Minä maksan teille työnteosta, en mistään nyyhkyttämisestä. Vanhus tökki sormellaan Markusta. Hoitakaa homma tai antakaa rahat takaisin. Markus kääntyi hitaasti häntä kohti. Hänen silmissään leimusi raivo, joka sai Anopin perääntymään askeleen. Ota nämä 30 hopearahaasi. Hän kaivoi taskustaan rypistyneen setelinipun ja heitti sen naisen kasvoille. Niemisen tyttäreen minä en koske sormellakaan. Ja jos vielä kerran kuulen, että ahdistelet häntä, tulen itse selvittämään asiat.
Rahat levisivät lattialle. Tuula tarttui sydämeensä, hänen kasvonsa kalpenivat. Kuinka te kehtaatte? Tämä on minun asuntoni, minun omaisuuttani. Ääni murtui vinkunaksi, kädet tärisivät voimattomasta vihasta. Markus astui aivan hänen eteensä. Pituusero oli huomattava, vanhus ylsi hädin tuskin miehen olkapäähän. Kuuntele minua tarkkaan, mummo. Sinun miniäsi on sen miehen tytär, joka pelasti minun henkeni. Minulle hän on koskematon. Menikö perille? Hän nyökkäsi kahdelle toverilleen. He vilkaisivat toisiaan ja suuntasivat äänettömästi kohti ulko-ovea. He ymmärsivät, että keikka oli ohi ja oli parempi olla sekaantumatta siihen, miksi se oli muuttunut. Laiha Kalle huikkasi kynnykseltä. Meik, me venataan autossa. Tuula keräsi rahat lattialta tärisevin käsin. Suunnitelma epäonnistui, mutta hän ei aikonut luovuttaa. Liian monta vuotta kaunaa miniää kohtaan oli kertynyt, liian makeita olivat olleet unelmat asunnon myynnistä ja Espanjaan muutosta. Hyvä on, hän sihahti. Minä löydän kyllä muut keinot. Laki on minun puolellani. Minä olen omistaja ja hän ei ole kukaan. Väliaikainen asukki, jonka voi häätää käräjäoikeuden kautta. Vanhus suoristautui ja hänen silmiinsä ilmestyi ovela kiilto. Katsotaanpa, kuinka pitkälle sinun pyhimyksesi pärjää ilman rahaa asianajajiin. Markus katsoi hänen peräänsä ja kääntyi sitten Niinan puoleen. Nainen istui edelleen sängyllä puristaen isänsä valokuvaa rintaansa vasten. Kyyneleet olivat kuivuneet, mutta kasvot olivat yhä kalpeat koetusta sokista. Anteeksi, että tässä kävi näin, hän sanoi hiljaa. Jos olisin tiennyt, kenen tytär olette. Teidän isänne oli todellinen upseeri. Sellaisia on nykyään vähän. Hän kaivoi taskustaan kuluneen kriisinhallintaveteraanin kortin. Nimeni on Markus Virta. Jos tarvitsette jotain, soittakaa. Kunniavelka on kaikkea muuta ylempänä. Niina otti vastaan käyntikortin, jonka mies ojensi. Yksinkertainen valkoinen kortti, jossa oli puhelinnumero, ei titteleitä tai ammattia. Kiitos, hän kuiskasi. Luulin, ettei ketään hänen sotilaistaan ollut enää elossa. Kyllä meitä on, Markus nyökkäsi. Teidän isänne ei pelastanut vain minua. Valtteri sai samassa taistelussa Sirpaliin, mutta on nyt töissä Raksalla, on perhe ja lapset. Ja Kalle, se laiha kaveri, jäi ihmeen kaupalla henkiin saatuaan osuman päähänsä. Hän vaikeni hetkeksi muistellen. Kokoonnumme joka vuosi puolustusvoimain lippujuhlan päivänä muistelemaan kaatuneita. Yliluutnantti Niemistä muistamme aina ensimmäisenä. Eteisestä kuului ääniä. Tuula puhui puhelimessa ja äänensävystä saattoi päätellä, että hän punoi jo uusia juonia. Peltonen. Täällä on Tuula, Antin äiti. Kuulkaa, minulla on täällä hankala tilanne. Markus rypisti kulmiaan. Hän soittaa lähipoliisille. Alkaa varmaan valehdella, että olette täällä laittomasti. Hän mietti hetken ja suuntasi päättäväisesti kohti ovea. Minä puhun hänen kanssaan. Peltonen tuntee minut, kasvoimme samalla pihalla. Niina laski valokuvan yöpöydälle ja nousi. Jalat tuntuivat hyytelöltä koetun stressin jäljiltä, mutta hän ymmärsi, että hänen oli toimittava. Sillä aikaa kun Markus harhauttaisi poliisia, hän voisi etsiä asiakirjoja, joita Antti oli saattanut jättää viereiseen huoneeseen. Tuula jatkoi puheluaan, kyllä, Peltonen. Hän kieltäytyy muuttamasta, sanoo, että hänellä on oikeus asua täällä, mutta minähän olen omistaja. Miten tämä on mahdollista? Ääni muuttui yhä säälittävämmäksi, vanhus esitti avutonta eläkeläistä. Markus astui rappukäytävään ja sytytti tupakan odottaessaan poliisia. 20 minuutin kuluttua portaita ylös asteli roteva virkapukuinen mies. Vanhempi konstaapeli Peltonen, 45 vuotta, ollut poliisina alueella 10 vuotta. He todella tunsivat toisensa lapsuudesta. Terve, Meik. Peltonen kohotti kulmiaan yllättyneenä. Mitä sinä täällä teet?
Hän huomasi vanhan tuttunsa vakavan ilmeen ja valpastui. Älä vain sano, että olet sekaantunut tähän juttuun. Olen, Markus nyökkäsi. Mutta en sillä tavalla kuin luulet. Sami, se nainen, jonka he haluavat häätää, hän on minun entisen komentajani tytär. Yliluutnantti Nieminen, joka kaatui Afganistanissa pelastaessaan alaisiaan. Hän näytti veteraanikorttiaan. Olen hänelle henkeni velkaa. Peltonen tutki korttia tarkkaan ja katsoi sitten lapsuuden ystäväänsä. Selvä. Mitä se mummo sitten selittää? Hän nyökkäsi ovea kohti, jonka takaa kuului Tuulan ääni. Valehtelee, Markus vastasi lyhyesti. Niina on edesmenneen pojan laillinen vaimo. Asuivat 20 vuotta avioliitossa. Hänellä on täysi oikeus asua asunnossa. Hän veti henkoset savukkeestaan. Ja mummo haluaa myydä kämpän ja häipyä Fuengiroolaan tyttärensä luo. Sillä hetkellä asunnon ovi aukesi ja kynnykselle ilmestyi Tuula. Hänen kasvonsa loistivat voitonriemua. Hän piteli käsissään jotain papereita. Tässä, Peltonen, katsokaa. Todistus Digi- ja väestötietovirastosta. Miniä ei ole enää kirjoilla täällä. Siksi hänellä ei ole oikeutta oleskella täällä. Poliisi otti paperit, tutki tarkasti leimat ja allekirjoitukset. Markus vilkaisi olan yli. Todistus näytti epäilyttävän tuoreelta, aivan kuin se olisi tulostettu eilen. Milloin tämä on tehty? Peltonen kysyy. Kuukausi sitten, vanhus vastasi nopeasti. Tein ilmoituksen maistraattiin ja minulle sanottiin, että Miniän kirjat siirtyvät automaattisesti muualle puoli vuotta miehen kuoleman jälkeen. Hän puhui varmasti, mutta silmät pälyilivät sivuille. Markus pudisti päätään. Sami, tuo on väärennös. Sellaista lakia ei ole. Leskellä on oikeus pitää koti hallinnassaan, vaikka ei olisikaan omistaja. Hän katsoi Tuulaa halveksuen. Mummo, et ole vain julma, olet myös tyhmä. Asiakirjaväärennös on rikos. Sillä välin Niina tutki edesmenneen miehensä tavaroita kaapissa. Vanhojen paitojen takaa hän löysi kansion. Suurin osa papereista liittyi Antin töihin, mutta aivan pohjalla oli lahjakirja. Sydän alkoi hakata nopeammin. Lahjakirja oli päivätty kuukausi ennen miehen kuolemaa, ja siinä luki selvästi, että Antti siirtää puolet asunto-osakkeista Niinalle. Miehen allekirjoitus oli aito, hän tunnistaisi sen tuhansien joukosta. Niina ryntäsi eteiseen asiakirja käsissään. Tuula, te salasitte tämän lahjakirjan. Ääni vapisi suuttumuksesta ja helpotuksesta yhtä aikaa. Antti ehti siirtää puolet asunnosta minulle. Vanhus kalpeni nähdessään paperin. Hän syöksyi eteenpäin ja yritti temmata asiakirjan miniänsä käsistä. Anna se tänne. Se on väärennös. Antti ei koskaan olisi tehnyt niin. Mutta Niina perääntyi puristaen paperia rintaansa vasten. Markus kaivoi nopeasti puhelimensa esiin ja laittoi kameran päälle. Jatka vain, mummo. Kerro, miten piilotit poikasi asiakirjan. Myös konstaapeli Peltonen tarkkaili tilannetta huolellisesti, panne merkille jokaisen yksityiskohdan. Tuula ymmärsi hävinneensä. Raivoissaan hän syöksyi Niinan kimppuun, riuhtaisi lahjakirjan tämän käsistä ja repi sen kahtia. Ette te silti pysty todistamaan mitään. Koko paperi on revitty. Todistajia ei ole. Hän repi asiakirjaa pieniksi palasiksi heitellen niitä lattialle. Todistajia on, Markus sanoi rauhallisesti näyttäen puhelintaan. Ja lisäksi on videotallenne. Asiakirjan tuhoaminen on myös rikos. Hän katsoi poliisia. Sami, luulen, että tätä asiaa pitää tutkia vähän tarkemmin. Tuulan taskussa soi puhelin. Hän nappasi sen hermostuneesti katsomatta numeroa. Haloo. Ääni murtui vihasta ja epätoivosta. Äiti, mitä ihmettä sinä oikein teet? Puhelimesta kuului Fuengiroolassa asuvan tyttären, Iidan, ääni. Minulle soitti suomalainen naapuri täältä aurinkorannikolta. Hän sanoi,
että jotain rikollisia on käynyt teillä. Oletko tullut hulluksi? Sanoinhan, että jätä Niina rauhaan. Tuula siirtyi ikkunan luo ja laski ääntään. Iida, älä huuda. Halusin vain ratkaista tämän asuntokysymyksen. Mutta tytär keskeytti hänet. Mikä ihmeen kysymys? Halusit heittää poikasi lesken kadulle. Tajuatko yhtään, mitä minusta nyt täällä puhutaan suomalaisyhteisössä? Vanhus yritti selittää, mutta Iida oli jo lyönyt luurin kiinni. Yhteys katkesi jättäen Tuulan yksin romahtaneiden suunnitelmiensa kanssa. Tykkää tästä videosta, jotta YouTube ymmärtää sinun pitävän tällaisista tarinoista ja suosittelee lisää laadukkaita kertomuksia. Viikkoa myöhemmin Tuula istui tunkkaisessa toimistossa Malmin perukoilla ja katseli keski-ikäistä miestä rypistyneessä puvussa. Jalonen kutsui itseään lakimieheksi, vaikka seinällä roikkuva todistus näytti epäilyttävän uudelta ja toimisto muistutti enemmän kellaria. Mutta vanhus oli valmis tarttumaan mihin tahansa oljenkorteen. Katsokaas, Tuula, tapaus on monimutkainen, Jalonen hieroi käsiään, silmissä kiilui ahneus. Mutta se on ratkaistavissa. 2 000 eurolla laadin testamentin edesmenneen poikanne nimissä, takautuvasti tietenkin. Hän nojautui lähemmäs ja laski ääntään. Asiakirja näyttää siltä, että Antti jätti koko asunnon yksinomaan teille. Tuula epäröi. 2000 euroa oli lähes kaikki, mitä hänellä oli säästössä, mutta asunto oli 10 kertoja arvokkaampi. Entä jos se tarkistetaan? Käsialan tutkimus. Vanhus ei ollut tyhmä epätoivostaan huolimatta. Ei tarkisteta, Jalonen vakuutti ylimielisesti. Miniällänne ei ole rahaa asianajajaan. Oikeusavustaja hoitaa homman vain rutiinilla, eikä kukaan ala kyseenalaistaa testamentin aitoutta. Hän otti pöytälaatikosta lomakkeen ja kynän. Tuokaa minulle 2 näytettä poikanne käsialasta, ja testamentti on valmis 3 päivässä. Vanhus kaivoi käsilaukustaan kirjeen, jonka Antti oli kirjoittanut hänelle armeijasta 20 vuotta sitten. Käsiala oli lennokasta ja varmaa, nuoren miehen käsialaa, joka uskoi vielä maailman oikeudenmukaisuuteen. Jalonen tutki näytettä ja nyökkäsi tyytyväisenä. Erinomainen materiaali. Huomen illalla kaikki on valmista. Hän ojensi kätensä rahoja varten. Ennakko on 1000 euroa, loput oikeudenkäynnin jälkeen. Tuula laski setelit tärisevin käsin. Hän tiesi ylittävänsä rajan, mutta viha Miniää kohtaan oli pelkoa voimakkaampi. 20 vuoden aikana kertynyt kauna ei voinut haihtua 1 päivässä. Valmisteleva istunto määrättiin maanantaille. Niina istui käräjäoikeuden käytävällä puristaen hermostuneena asiakirjakansiotaan. Vieressä istui valtion oikeusavustaja, nuori kaveri, jolle tämä vaikutti olevan vain yksi rutiinijuttu muiden joukossa. Niina, sanon teille suoraan, mahdollisuudet ovat huonot, asianajaja selaili papereita ilman sen suurempaa kiinnostusta. Teillä ei ole testamenttia, lahjakirja tuhottiin, oikeutenne perustuu vain lesken asumisoikeuteen, mutta sekin on riitautettavissa. Hän sulki kansion ja katsoi kelloaan. On parempi, että suostutte sovitteluun. Ehkä anoppinne antaa teille aikaa etsiä uuden asunnon. Niina vaikeni. Hänellä ei ollut muuta asuntoa, eikä voinut ollakaan. Sairaanhoitajan palkka riitti juuri ja juuri ruokaan ja laskuihin. Vuokra-asunto nielisi rahat, ja säästöt olivat olemattomat. Istuntosaliin astui Tuula Jalosen seurassa. Valeasianajaja näytti itsevarmalta, ja hän kantoi nahkasalkkua, josta pilkisti jonkin asiakirjan reuna. Vanhus ei katsonut Miniäänsä päinkään, mutta tyytyväisestä ilmeestä päätellen hän oli valmistellut yllätyksen. Käräjätuomari Salonen, noin 50-vuotias nainen väsyneine silmineen, avasi istunnon. Hän oli käsitellyt vastaavia juttuja jo 15 vuotta ja oppinut erottamaan totuuden valheesta pienistä yksityiskohdista, katseesta, äänenpainoista ja eleistä. Käsitellään asiaa, jossa kantajana on Tuula ja vastaajana Niina, koskien omistusoikeuden vahvistamista, oikeuden sihteeri luki monotonisesti. Kantaja vaatii vastaajan häätämistä asunnosta ja itsensä julistamista ainoaksi perilliseksi.
Jalonen nousi ja korjasi solmiotaan teatraalisesti. Arvoisa tuomari, minulla on asiakirja, joka muuttaa tapauksen luonteen täysin. Hän otti salkustaan paperin ja ojensi sen tuomarille. Edesmenneen Antin testamentti, jossa hän jättää asunnon yksinomaan äidilleen. Niina tunsi maan pettävän jalkojensa alta. Mitään testamenttia ei ollut olemassa, hän tiesi sen varmasti. Antti oli aikonut siirtää puolet osakkeista hänelle, mutta kuolema oli keskeyttänyt suunnitelmat. Mistä Anoppi oli saanut tämän asiakirjan? Tuomari tutki paperia tarkkaan. Testamentti näytti vakuuttavalta. Oikeat leimat, todistajien allekirjoitukset, päiväis 2 kuukautta ennen Antin kuolemaa. Käsiala muistutti sitä, mitä hän oli nähnyt muissa vainajan papereissa. Vastaaja, tiesittekö tämän testamentin olemassaolosta? Salonen kysyi. Niina pudisti päätään pystymättä sanomaan sanaakaan. Valtion oikeusavustaja selaili hämillään papereitaan, tällaiseen käänteeseen hän ei ollut varautunut. Arvoisa tuomari, pyydän taukoa asiakirjan tutkimiseksi, Niinan asianajaja vihdoin sanoi. Mutta tuomari oli jo tehnyt päätöksen. Istunto keskeytetään torstaihin asti. Vastaajalle varataan aikaa vastineen valmisteluun. Tuula poistui salista voitonriemuisena. Jalonen kuiskasi hänelle jotain korvaan, ja vanhus nyökkäili tyytyväisenä. Suunnitelma toimi. Pari päivää vielä, ja vihattu miniä lentäisi kadulle. Niina matkusti kotiin bussilla muistamatta mitään matkasta. Päässä pyöri vain yksi ajatus, testamentti on väärennetty. Mutta miten sen voisi todistaa? Hänellä ei ollut rahaa asiantuntijalausuntoihin eikä suhteita lakipiireissä. Oikeusavustaja oli jo tehnyt selväksi pitävänsä juttua hävittynä. Illalla Markus soitti. Niina, miten käräjillä meni? Ääni oli huolestunut, hän vaistosi äänenpainosta, että jotain oli vialla. Niina kertoi testamentista, ja puhelimeen laskeutui hiljaisuus. Väärennös, Markus sanoi lopulta. 100% väärennös. Teidän miehenne ei olisi koskaan jättänyt teitä taivasalle. Hän piti tauon miettien tilannetta. Kuulkaa, minulla on tuttu asianajaja, Vuorinen. Palvelimme yhdessä. Nykyään hänellä on oma toimisto, hoitaa isoja juttuja. Niina naurahti katkerasti. Markus, minulla ei ole rahaa huippuasianajajaan. Sairaanhoitajan palkka ei riitä. Mutta mies keskeytti hänet. Älkää huolehtiko rahasta. Te olette komentajamme tytär. Taistelemme loppuun asti. Seuraavana päivänä Markus toi Niinan luo noin 40-vuotiaan miehen kalliissa puvussa ja varmalla katseella. Asianajaja Vuorinen tarkasti asunnon, kuunteli tarinan ja tutki tarkkaan testamentin kopiota. Hänen kasvonsa pysyivät peruslukemilla, mutta silmät paljastivat ammatillisen kiinnostuksen. Asiakirja on täyttä humpuukia, hän sanoi viimein. Kysymys on vain siitä, miten todistamme sen. Vuorinen otti esiin suurennuslasin ja kumartui paperin ylle. Paperi on liian valkoista ollakseen 2 vuotta vanha. Muste ei ole haalistunut, ja mikä tärkeintä yönotaarin leima on suttuinen, aivan kuin se olisi lyöty tuoreeseen musteeseen. Hän nosti katseensa Niinaan. Otan juttunne ilmaiseksi. Markus kertoi minulle isästänne. Vuorinen ojensi kätensä. Yliluutnantti Nieminen ei pelastanut vain häntä. Tuossa taistelussa olisivat kuolleet kaikki ilman komentajaa. Tutkinta kesti 2 päivää. Vuorinen otti yhteyttä KRP:n tuttavaansa, joka vahvisti epäilykset. Testamentti ei ollut edesmenneen Antin käsialaa. Käsialaa oli yritetty matkia, mutta ei tarpeeksi ammattitaitoisesti. Lisäksi paperi, jolle testamentti oli laadittu, oli otettu käyttöön vasta kuluvan vuoden tammikuussa, kun testamentti oli päivätty edelliselle vuodelle. Väärentäjä on tehnyt amatöörimäisen virheen, asiantuntija totesi ja näytti paljaalla silmällä näkymättömiä vesileimoja. Torstaina ennen istuntoa Vuorinen tapasi Jalosen käräjäoikeuden käytävällä. Valeasianajaja näytti vähemmän itsevarmalta kuin viimeksi.
Hän korjasi solmiotaan hermostuneena ja vältteli suoraa katsekontaktia. Kollega, ehkä voisimme sopia asian. Jalonen ehdotti. Päämiehenne saa 5 vuotta lykkäystä häätyön, ja minun päämieheni saa myydä asunnon rauhassa. Mutta Vuorinen pudisti päätään. Ei sopimuksia. Nähdään salissa. Tuula odotti käytävällä tupakoiden hermostuneena ikkunan luona. Hän vaistosi, että jokin oli vialla. Hänen asianajajansa vältteli katsetta, ja Miniällä oli uusi puolustaja, tyylikäs mies kalliissa puvussa. Kun tuomari luki asiantuntijalausunnon tulokset, vanhus kalpeni. Väärennös oli todistettu yksityiskohtaisesti, musteen koostumuksesta käsialan analyysiin. Jalonen yritti vastustella, mutta hänen argumenttinsa kuulostivat säälittäviltä. Oikeus toteaa testamentin pätemättömäksi, tuomari Salonen julisti. Lisäksi asiassa käynnistetään rikostutkinta asiakirjaväärennyksestä. Hän katsoi tiukasti Tuulaa. Kantajaa kehotetaan harkitsemaan kantaansa uudelleen. Tuula ponnahti ylös, hänen kasvonsa vääristyivät raivosta. Minä tuhoan sinut, hän huusi osoittaen sormellaan Niinaa. Sinä saat vielä maksaa, senkin narttu. Etsin tavan heittää sinut kadulle. Oikeuden vartijat lähestyivät häntä, mutta vanhus jatkoi kiljumistaan. Tämä on minun asuntoni. Minun. Hänet talutettiin ulos salista käsipuolesta pitäen. Jalonen pakkasi paperinsa hätäisesti ja katosi ymmärtäen, että pian häneltäkin tultaisiin kysymään kysymyksiä. Niina istui lamaantuneena uskomatta, että ensimmäinen erä oli voitettu. Vuorinen laski kätensä hänen olkapäälleen. Tämä on vasta alkua. Nyt haemme vahvistuksen sille lahjakirjalle. Minulla on suhteita isännöintitoimistojen arkistoihin. Hän hymyili ensimmäistä kertaa koko päivänä. Komentaja Nieminen olisi ylpeä tyttärestään. Jos pidät tästä tarinasta, tilaa kanava, jottet missaa uusia videoita. Päätösistunto määrättiin tiistaille. Asianajaja Vuorinen vietti 2 viikkoa isännöintitoimistojen ja kiinteistörekisterin arkistoissa selvittäen asioita. Hänen suhteensa auttoivat löytämään sähköisen kopion siitä lahjakirjasta, jonka Antti oli tehnyt vähän ennen kuolemaansa ilmoittaakseen omistuksen siirrosta taloyhtiölle. Asiakirja oli tallennettu järjestelmään, eikä sitä voinut väärentää. Niina astui oikeussaliin tuntien, että tänään ratkaistaisiin hänen loppuelämänsä. Vuorinen istui vieressä, varmana ja rauhallisena, paksun asiakirjakansion kanssa. Tuula asettui salin vastakkaiselle puolelle ilman asianajajaa, Jalonen oli kadonnut väärennöksen paljastuttua peläten rikossyytettä. Tuomari Salonen avasi istunnon. Hänen kasvonsa olivat tiukat ja keskittyneet. 2 viikon aikana hän oli perehtynyt koko aineistoon, ja nyt oli aika tehdä lopullinen päätös. Käsitellään Tuulan kannetta Niinaa vastaan. Puheenvuoro vastaajan edustajalle. Vuorinen nousi ylös pidellen palautettua asiakirjaa. Arvoisa tuomari, esitän oikeudelle edesmenneen Antin kuukausi ennen kuolemaansa tekemän lahjakirjan, jolla hän siirtää puolet asunto-osakeyhtiön osakkeista vaimolleen Niinalle. Hän ojensi paperin tuomarille. Asiakirja on asianmukaisesti päivätty ja siitä on ilmoitus taloyhtiön isännöitsijän todistuksessa. Tuula ponnahti ylös kasvot valkoisina. Tuo ei voi pitää paikkaansa. Antti ei olisi ikinä. Mutta tuomari katsoi häntä ankarasti. Kantaja, pyydän säilyttämään järjestyksen salissa. Vanhus lyyhistyi tuoliinsa tajuten, että hänen viimeinen tilaisuutensa oli lipumassa käsistä. Vuorinen jatkoi asian purkamista systemaattisesti ja osoitti, että asunnon omistusoikeus kuului juridisesti tasan molemmille, ja miehen kuoleman myötä leskellä on oikeus omaan puolikkaaseensa sekä hallintaoikeus. Tuomari tutki asiakirjat tarkasti, tarkisti leimat ja allekirjoitukset. Kaikki oli kunnossa. Laki oli Niinan puolella, eikä sitä voinut kiistää. Oikeus vahvistaa Niinan omistusoikeuden puoleen kyseisen asunnon osakkeista. Salonen aloitti, mutta hänet keskeytti kova kolina. Tuula tarttui sydämeensä ja tuupertui lattialle silmiään pyöritellen ja voihkien. Sydämeni pettää.
vanhus huusi teatraalisesti sätkien lattialla. Kutsukaa ambulanssi. Ambulanssi. Oikeuden sihteeri soitti hätänumeroon ja vartija kumartui Tuulan ylle tarkistamaan sykkeen. 10 minuutin kuluttua saliin ryntäsi ensihoitajia paarit mukanaan. Ensihoitolääkäri, noin 50-vuotias väsynyt mies, tutki potilaan nopeasti. Hän mittasi sykkeen, verenpaineen ja osoitti taskulampulla silmiin. Hänen kasvonsa pysyivät peruslukemilla. Sydän lyö kuin huippu-urheilijalla, lääkäri totesi kuivasti noustessaan ylös. Verenpaine normaali, hengitys tasaista. Simulointia. Hän katsoi Tuulaa ammatillisella halveksunnalla. Mummo, olen tehnyt tätä työtä 30 vuotta. Olen nähnyt satoja tällaisia näyttelijöitä. Vanhus parani silmänräpäyksessä, hyppäsi pystyyn ja alkoi purkautua. Kuinka te kehtaatte? Minulla on sydänvika. Olen vammainen. Mutta lääkäri pakkasi jo laukkuaan. Jos on sydänvika, näyttäkää epikriisi. Siihen asti olette simulantti. Ensihoitajat poistuivat salista jättäen Tuulan täysin yksin. Tuomari odotti, kunnes salissa palautui järjestys ja jatkoi päätöksen lukemista. Oikeus vahvistaa Niinan omistusoikeuden asunnon puolikkaaseen. Tuula säilyy toisen puolikkaan omistajana. Salonen nosti katseensa kantajaan. Häätö ei ole mahdollinen. Päätös on lopullinen. Niina istui jähmettyneenä uskomatta tapahtunutta. Puolen vuoden taistelu, nöyryytys ja pelko olivat päättyneet voittoon. Hänellä oli koti, katto pään päällä. Vuorinen puristi hänen kättään. Onnittelut. Nyt olette laillinen omistaja. Tuula poistui oikeudesta horjuen vihasta ja epätoivosta. Kaikki suunnitelmat olivat romahtaneet, unelmat asunnon myynnistä ja Fuengiroolaan muutosta olivat muuttuneet tuhkaksi. Nyt hänen pitäisi asua vihaamansa Miniän kanssa, jakaen tilat puoliksi. Seuraavana päivänä Markus toi Niinan luo toverinsa Kallen ja Valtterin. Miehet näyttivät hieman vaivaantuneelta muistaessaan ensimmäisen kohtaamisen. Niina, emme me silloin tienneet. Kalle aloitti, mutta Niina pysäytti hänet kädenliikkeellä. Unohdetaan se, Niina sanoi. Teitte vain työtänne. Auttakaa minua mieluummin muuttamaan isoon huoneeseen. Hän vilkaisi ovea, jonka takaa kuului Anopin nyhkytyksiä. Saa Tuula tyytyä pikkuhuoneeseen. Tunteepahan itsekin, miltä se tuntuu. Miehet kävivät toimeen innokkaasti. He kantoivat Niinan tavarat pienestä makuuhuoneesta tilavaan olohuoneeseen ja kasasivat Anopin romut vapautuneeseen tilaan. Tuula istui keittiössä ja seurasi tapahtumia vaiti, ymmärtäen vastustelun turhuuden. Nyt on oikeus ja kohtuus, Markus sanoi asettaessaan Niinan sängyn ikkunan viereen. Komentaja Nieminen olisi tyytyväinen. Hän katseli huonetta, jota nyt emännöi hänen pelastajansa tytär. Ja jos se vanha noita vielä yrittää jotain, soittakaa heti. Illalla ovikello soi. Kynnyksellä seisoi 40, päivettynyt ja kalliisti pukeutunut nainen. Iida oli lentänyt Espanjasta kuultuaan oikeuden päätöksestä. Hänen kasvonsa kertoivat äärimmäisestä ärsytyksestä, äidin suunnitelmat olivat pilanneet hänenkin elämänsä. Missä äiti on? Hän kysyi tervehtimättä Niinaa. Tytär asteli keittiöön, jossa Tuula istui jäähtyneen teekupin ääressä. Äiti, tajuatko mitä olet tehnyt? Sinun ahneutesi takia minä menetän asiakkaita. Kaikki aurinkorannikon suomalaiset tietävät, että yritit häätää poikasi lesken. Vanhus yritti puolustautua, mutta Iida oli armoton. Minulla on kauneushoitola, maine on kaikki kaikessa. Ja sinä teit meistä sirkuksen koko kaupungin silmissä. Hän käveli hermostuneena ympäri keittiötä heiluttaen käsiään. Asiakkaat peruvat aikojaan, sanovat etteivät halua olla tekemisissä perheen kanssa, joka heittää leskiä kadulle. Tuula alkoi itkeä, ensimmäistä kertaa pitkään aikaan aidosti. Hän ymmärsi menettäneensä paitsi asunnon, myös tyttärensä kunnioituksen. Iida, halusin vain asua lähellä sinua. Mutta tytär keskeytti hänet. Halusit.
Ja entäs nyt? Nyt saat jäädä tänne. Iida pakkasi äitinsä tavarat 2 matkalaukkuun kiirehtien pois asunnosta. Minä lennän takaisin huomenaamulla, yksin. Selvitä omat ongelmasi itse. Hän ei jättänyt hyvästejä Niinalle, vaan paiskasi oven kiinni niin, että ikkunat helisivät. Tuula jäi pieneen huoneeseen laatikoiden ja matkalaukkujen ympäröimänä. Kaikki, mitä oli kerääntynyt vuosien varrella, mahtui nyt pieneen tilaan. Hän meni ikkunaan ja näki pihalla tyttärensä auton. Iida lastasi matkatavaroita valmistautuen lähtöön. Vanhus astui eteiseen, jossa Niina ripusti seinälle valokuvia. Niiden joukossa oli suuri potretti isästä juhlapuvussa. Markus oli tuonut sen edellisenä päivänä entisöitynä ja kehystettynä. Tuula pysähtyi katsomaan upseerin ankaria kasvoja. Anna anteeksi, hän kuiskasi, mutta Niina ei kääntynyt. Vanhus seisoi vielä minuutin, palasi sitten huoneeseensa ja sulki oven hiljaa perässään. Anteeksiantoa ei tulisi, hän ymmärsi sen. Hän oli aiheuttanut liikaa pahaa, mennyt liian pitkälle vihassaan. Niina ripusti viimeisen valokuvan ja astui taaksepäin arvioimaan tulosta. Nyt tämä oli hänen kotinsa, hänen tilansa. Hän oli voittanut sodan, jota ei ollut aloittanut, ja nyt hän voisi elää rauhassa. Viereisen huoneen oven sulkeutumisen ääni kantautui hänen korviinsa, mutta hän ei reagoinut. Aika antaa anteeksi ei ollut vielä, ehkä sitä ei tulisi koskaan. 5 vuotta myöhemmin asunto oli muuttunut tunnistamattomaksi. Niina käytti kaikki säästönsä remonttiin, ja Markus tovereineen työskenteli ilmaiseksi. He asensivat parkettia, maalasivat seinät ja vaihtoivat putkistot. Isosta huoneesta oli tullut kodikas olohuone uusilla huonekaluilla ja vaaleilla tapeteilla. Komentaja Nieminen pelasti meistä 5, tämä on kunniavelkamme, Markus tapasi sanoa kiillottaessaan viimeistä parkettilautaa. Kalle asensi uusia valaisimia ja Valtteri kokosi kirjahyllyjä. Miehet tekivät töitä innolla, aivan kuin rakentaisivat taloa omalle sisarelleen. Tuula oli linnoittautunut pieneen huoneeseensa eikä juuri koskaan poistunut sieltä. Joskus Niina kuuli vanhuksen puhuvan puhelimessa, ääni kuulosti säälittävältä ja anelevalta. Anoppi yritti korjata välejään tyttäreensä, mutta Iida vastasi yhä harvemmin ja kylmemmin. Eräänä lauantai-iltana puhelin soi. Puhelu tuli Espanjasta. Niina vastasi odottaen kuulevansa Anopin, mutta puhujana olikin Iida. Niina, tässä Iida. Kuule, minä heitin äidin ulos elämästäni. Hän yritti kääntää naapurit minua vastaan ja selitti kaikille, miten huono tytär olen. Ääni oli väsynyt ja ärsyyntynyt. En jaksa enää. Asiakkaat kääntävät selkänsä, maine on pilalla. Äiti voi mennä vanhainkotiin tai mihin lystää, mutta minun luokseni hänellä ei ole asiaa. Hän vaikeni hetkeksi ja lisäsi, varoitan vain, hän soittaa sinulle kohta. Valmistaudu kyyneleisiin ja aneluihin. Niina laski luurin tuntien outoa tyydytyksen ja säälin sekoitusta. Oikeus oli tapahtunut, mutta hinta oli ollut korkea kaikille. Tuula oli menettänyt asunnon lisäksi perheensä. Tunnin kuluttua puhelin soi uudelleen. Anoppi itki langan päässä, ääni murtui epätoivosta. Niina, anna minulle anteeksi, olin typerä, ilkeä eukko. Iida ei ota minua vastaan, olen aivan yksin. Vanhus nyyhkytti yrittäen löytää sanoja. Auta minua, pyydän. En koske enää kehenkään, istun hiljaa omassa huoneessani. Niina kuunteli vaiti, katsellen isänsä muotokuvaa seinällä. Sakari Nieminen katsoi takaisin tiukasti mutta oikeudenmukaisesti, aivan kuin muistuttaen, että kosto on ruokalaji, joka tarjoillaan kylmänä. Tuula. Te halusitte heittää minut kadulle, palkkasitte rikollisia, väärensitte asiakirjoja. Niinan. Ääni oli rauhallinen mutta jämäkkä. Nyt saatte itse niittää tekojenne satoa. Mutta minä kadun, vanhus huusi puhelimeen. Ymmärrän olleeni väärässä. Anna minulle tilaisuus korjata asiat. Mutta Niina oli jo sulkenut puhelimen. Aika antaa anteeksi ei ollut vielä tullut. Seuraavana päivänä Markus toi tullessaan haalistuneella sametilla päällystetyn puisen rasian.
Tässä ovat isänne kunniamerkit, hän sanoi juhlallisesti. Eräs palvelustoveri säilytti näitä kaikki nämä vuodet, ja nyt hän luovuttaa ne teille. Niina avasi rasian tärisevin käsin. Sisällä makasi kunniamerkkejä ja mitaleita, joita hän ei ollut koskaan nähnyt. Vapauden risti, YK-mitali, kriisinhallintaveteraanin ansiomitali. Markus luetteli ottaessaan merkit varovasti esiin. Isänne oli todellinen sankari. Tietäkööt kaikki, kenen tytär olette. Hän auttoi ripustamaan mitalit muotokuvan viereen luoden improvisoidun muistomerkin. Niina seisoi isänsä kuvilla ja mitaleilla koristellun seinän edessä. Ensimmäistä kertaa moniin vuosiin hän tunsi ylpeyttä paitsi isästään, myös itsestään. Hän oli kestänyt, ei ollut murtunut, oli puolustanut kotiaan ja ihmisarvoaan. Pienestä huoneesta kuului pakkaamisen ääniä. Tuula pakkasi tavaroitaan matkalaukkuihin, valmistautuen lähtöön. Minne, sitä ei tiennyt kukaan. Tytär oli kieltäytynyt ottamasta häntä vastaan, ystäviä ei ollut, ja palvelutaloissa oli vain jonoja ja välinpitämättömyyttä. Illalla vanhus astui eteiseen 2 kuluneen matkalaukun kanssa. Hän seisoi Niinan ovella aikoen koputtaa, mutta ei kuitenkaan rohjennut. Hän oli tehnyt liikaa pahaa, mennyt liian syvälle vihassaan. Anteeksiantoa ei tulisi, hän ymmärsi sen. Niina kuuli ulko-oven pamahtavan ja askelten hiljenevän portaissa. Hän meni ikkunaan ja näki pihalla tutun, kumaran hahmon. Tuula seisoi alaovella matkalaukkuineen odottamassa taksia. Vanhus näytti pieneltä ja suojattomalta, aivan toiselta kuin se pelottava anoppi, joka puoli vuotta sitten palkkasi roistoja. Keltainen taksi ajoi pihaan 10 minuutin kuluttua. Kuljettaja auttoi pakkaamaan matkatavarat, ja taksi katosi kulman taakse vieden Tuulan tuntemattomaan. Niina katsoi auton perään tuntematta voitonriemua tai sääliä vain väsynyttä helpotusta. Pöydällä lepäsi kutsu rauhanturvaajien ja kriisinhallintaveteraanien muistojuhlaan. Kaupungin johto järjesti tapahtuman puolustusvoimain lippujuhlan päivänä, ja yliluutnantti Niemisen nimi oli kunnioitettavien listalla. Niina oli saanut kutsun kaatuneen upseerin tyttärenä. Hän otti kutsun ja luki tekstin uudelleen. Isänmaan ja rauhan puolesta henkensä antaneiden muistojuhla. Yksinkertaisia sanoja, joiden takana piili ihmiskohtaloita. Hänen isänsä, Markuksen, hänen tovereidensa, kaikkien niiden, jotka olivat käyneet läpi sodan helvetin. Markus soitti myöhään illalla. Niina, huomenna menemme muistojuhlaan. Tulen hakemaan teidät. Ääni oli juhlallinen, hänelle se oli pyhä rituaali, kunnianosoitus komentajalle. Kalle ja Valtteri ovat myös siellä. Yhdessä kunnioitamme isänne muistoa. Niina suostui. Ensimmäistä kertaa 20 vuoteen hän saisi kuulla isänsä viimeisistä päivistä ihmisiltä, jotka olivat olleet hänen vierellään, ymmärtäisi hänen sankaritekonsa yksityiskohdat ja käsittäisi, millainen ihminen hänen isänsä oli ollut rintamalla. Asunto oli hiljentynyt ja muuttunut aidosti hänen kodikseen. Kukaan ei enää voinut heittää häntä täältä ulos, kenelläkään ei ollut oikeutta määräillä hänen elämäänsä. Hän oli voittanut sodan, jota ei ollut aloittanut, ja nyt hän voisi rakentaa tulevaisuutta. Niina käveli huoneiden läpi sytyttäen valoja. Suuri olohuone uusilla huonekaluilla, keittiö kunnostettuine kaakeleineen, makuuhuone leveine sänkyineen ikkunan ääressä. Kaikki tämä kuului nyt hänelle oikeutetusti, rehellisessä taistelussa saavutettuna. Hän pysähtyi isänsä muotokuvan eteen. Sakari Nieminen katsoi valokuvasta ankarasti mutta lempeästi, juuri sellaisena kuin Niina hänet lapsuudesta muisti. Kiitos, isä, Niina kuiskasi. Sinä jatkat minun suojelemistani jopa kuoleman jälkeen. Ikkunan takana laskeutui syksyinen yö. Piha autioitui, naapuritalojen ikkunoihin syttyi valoja. Tavallisten ihmisten elämää, ihmisten, jotka eivät tiedä sodista ja sankariteoista, petoksesta ja oikeudenmukaisuudesta. Niina oli osa tätä elämää, mutta nyt hän tiesi oman arvonsa. Puhelin pysyi hiljaa. Tuula ei enää soittanut, vaan oli kadonnut kaupungin vilinään. Missä hän oli nyt, sitä ei tiennyt kukaan. Ehkä hän oli löytänyt turvapaikan kaukaisilta sukulaisilta,
ehkä todella joutunut vanhainkotiin. Niina ei tuntenut uteliaisuutta. Tämä luku hänen elämässään oli suljettu lopullisesti. Suosittelen kuuntelemaan myös nämä 2 tarinaa, jotka näette ruudulla. Olen varma, että pidätte niistä. Tämän videon kommenteista löydätte linkin parhaisiin tarinoihin ympäri internettiä.